Mitä pallopatukka? Vedät 2 kertaa maata myöten. Ota panna alta kiinni. Ja vetää se 2 kertaa maata myöten, heitä muolikkaksi. Tästä koira. Kun se tuo sen sulle, niin te jatkatte leikkiä niin, että sinä et puhu mitään. Jos se tuo sen sulle. Tule. Kutsu. Tule, Pekko, tule. Tule. Aina se toinen paikka, että se saa houkuteltua. Tule. Mä voin laittaa. No, ei isommat, ehkä se on korreamon värinen. Noin. Nyt leikit. Oot ihan hiljaa puhumatta, mutta Ota se toinen patukka ja pistä pois. Noin. Pidät koiran liikkeessä. Älä itse puhu mitään. Jatkat leikkiä. Koiran liikkeessä. Koiran taskus maasta. Jatka leikkiä. Jatka vielä. No niin. Nyt saat käyttää ääntä ja kutsua koiraa ja palkita sitä mitenkä parhaaksi näet. Ei me ei ammuta enää. Tule. Me vaikka hakemaan ja saada sellaa tonne uudestaan. Se on niin.